Ja tervehdys vaan kaikille, se on Maxmin täällä ja palailemassa takaisin tänne YouTuben puolelle vihdoinkin. Oloja paranemaan päin ja tätä päästään sitten juhlistamaan varmaankin jo huomenna uusilla episodeilla kaikennäköisissä videoissa. Tämä nyt vähän tämmönen informaatiojakso, koska minulla on nyt tällä hetkellä minkäänlaista kuvamateriaalia ole, josta voisin parempaa videoa tehdä, niin tehdään nopeasti tämmönen katsaus vähän nopeasti, mitä nytten tämän sairauden jälkeen tulossa. Varmaan ensin ainakin todellakin super kodiviikonloppu tulossa nytten, tai siis alkamassa, nimittäin Steamissä nytten koko viikonlopun ilmatteeksi Black Ops 2 kaikille teille tietokonepelaajille, joilla ei Black Ops 2 tietokoneella ole. Ja jos vain pyörittää koneesi on tarpeeksi hyvä, niin ihmeessä menkää lataamaan multiplayeri ilmaiseksi viikonlopun ajan. Ja sen lisäksi tupla XP alkamassa nyt tätä kun videoa teen 15 minuutin kuluttua. Joten Maxi painuu kohta puoliin kodin puolelle ja toivottavasti sieltä sitten jotain kuvamateriaalia tarttuu mukaan, että pystyn sitten näitä, mitä ideoita nytten tämän sairaudenkin aikana on tullut. Esimerkiksi nytten juuri julkaistu PlayStation 4, siitä varmasti haluan itsekin tehdä semmoisen paketin ja kertoa minkälaisia fiiliksiä se tuottaa minulle nytten tämä PlayStation 4. Vaikuttaa hienolta, mutta siitä puhutaan sitten omassa episodissa. Ja muutakin sitten mukavaa varmasti tulossa. En nyt sano mitään, koska en ole ihan varma siitä, että mitä kaikkea on tulossa. Mutta mitä keksii? Ja tietenkin plussana ja yksi tärkeimmästänä, kiitos kaikille tästä 80 subista, jotka minulle olette tarjonneet. Olen todella tyytyväinen, että kanavani on kuitenkin suhkot nopeasti nytten tämän sairaudenkin aikana nousussa ollut, eikä sieltä ole niin paljon ainakaan pois lähtenyt, eikä kukaan lähtenyt pois, mutta jos on, niin se ei haittaa, nimittäin nousujohteinen on ollut. Kiitos tästä. 100 on minun tavoite ja enää 20 siihen matkaa, joten kiitos todella paljon kaikille subaajille ja jatkakaa samaa mallin, katsokaa videoita, vaikka ne välillä ihan hyviä taida ollakaan, tai vaikka ne eivät hyviä olekaan välillä, niin ei niitä välttämättä tarvitse katsoakaan, mutta toivottavasti jostain videoista edes tulette nauttimaan. Maxmin kiittää kuittaa tältä erää ja huomenna varmaan palataan asiaan. Se on siihen asti. Moi moi!